Tietokoneelle saa monia oheislaitteita. Mitkä on ne välttämättömät ja mitä tarvitaan pelaamiseen? Välttämättömät tietokoneen käytön kannalta on tietenkin näppäimistö, hiiri ja näyttö, jolloin pystytään katsomaan sitä kuvaamia ja saadaan sinne näpyteltyä tekstiä ja ohjattua sitä kursoria. Jos ruvetaan pelaamisen kannalta miettimään, niin sinne löytyy sitten laidasta laitaan, että on ohjaimia, on joystickkejä, rattipolkimia, löytyy virtuaalilaseja ja melkein laidasta laitaan löytyy pelitarvikkeita, mitä voi sitten kytkeä tuohon koneeseen kiinni. Oheislaitteet asennetaan pääsääntöisesti, kaikki tulee tuonne koneen takaosaan kiinni ja suurin osa laitteista sitten, kun puhutaan just näppäimistöhiiriä, näistä erilaisista ohjaimista on USB-porteilla tai USB-johdolla, millä ne pistetään kiinni. Näyttö tulee tietenkin sitten näytöohjaimeen, todennäköisimmin DVI, HDMI tai DisplayPort liittimillä. Osaan voi sitten kytkeä tuohon koneen etupaneeliin, mistä löytyy yleensä se muutama USB-paikka, mihin saa sitten vaikka peliohjaimen kiinni ja kuulokkeet. Miten nuo oheislaitteet sitten näkyy tuolla tietokoneella? Pääsääntöisesti kaikki USB-laitteet näkyy saman tien, kun kytketään kiinni koneeseen ja on käytettävissä saman tien. Ja pääasiassa näyttö tekee saman, eli heti kun kytketään kiinni, jos kone, vaikka kone olisi päällä, niin kun näyttö laitetaan kiinni, niin sen pitäisi antaa kuva suoraan sinne näytölle. Ja samoin, kun vaikka kone on päällä ja pistetään USB kiinni, niin laitteen pitäisi olla saman tien käytössä.